Lehti, Laji, Viit, Spies, Helsinki. Hyvää iltaa Bassoradion kuuntelijat. Curated by Deep Space Helsinki tästä seuraavat 2 tuntia. Tänään 78. jakso ja vieras Berliinistä. Gvoss, mies on Resort Imprint-levymerkin takana. Keikkailee ahkerasti ja tekee kovia julkaisuja. Ja tää 2 tunnin miksaus, mikä nyt kuullaan, on vain ainoastaan Gvossin omia biisejä, julkaisemattomia sellaisia, mutta osa niistä ilmeisesti tulossa vinylille myöhemmin tämän vuoden aikana. Resort Imprint-lafka täyttää 5 vuotta ja sen myötä jonkinlainen kiertue Euroopassa. Jos tulee vastaan, niin suosittelen. Hyvä meininki. Mutta tästä eteenpäin 2 tuntia, Gvoss. Nauttikaa ihmiset miksauksesta ja viettikää oikein mukava viikonloppu. Good evening all the international listeners of Curated by Deep Space Helsinki. Tonight on our 78th episode we have a guest from Poland, but now living in Berlin. Gvoss, he's a man behind Resort Imprint label, which turns actually 5 years, and there's a little tour coming in Europe this spring and summer. Busy guy, DJing, doing live sets and productions. The next 2 hours you're about to hear is unreleased tracks by Gvoss only, except the intro. But yeah, hope to hear these tracks on the vinyl soon, hopefully. So, next 2 hours, Gvoss, hope you people enjoy the mix and have a super nice weekend. Cheers!
52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 32,
We'll be right back.
Thank you.
Beep.
We'll be right back.
Stays now, I'm the overcome.
like it.